Hämeenlinnalaiset. Seuraavat vuodet ratkaisee, mitkä kaupungit Suomessa säilyy ja mitkä häviää kartoista. Hämeenlinnalaisilla on valinnan paikka. Luovutetaanko vai tehtäisikö asialle jotain? Mä oon Leevi-Vekka ja mä haluan tehdä Hämeenlinnasta voittajien kaupungin. Mun tavoite on tehdä tästä kaupungista elinvoimaisempi, yrittäjäystävällisempi, turvallisempi sekä houkutteleva opiskelijoille ja uusille perheille. Tässä on mun 4 pointtia. 1. Keskusta eloon. Tyhjät talot ja pysähtynyt kehitys ei ole vaihtoehto. HAMKin keskustakampus on saatava toteutumaan. Ykköskorttelin kaos pitää ratkaista ja tyhjät kiinteistöt saada käyttöön. Jos kaupungilla ei ole niille suunnitelmaa, myydään ne niille, joilla on. Nyt tarvitaan toimintaa, ei enempää selvityksiä. 2. Yrittäjille punainen matto. Hämeenlinna ei voi enää olla kaupunki, jossa yrityksiä hidastetaan turhalla byrokratialla ja lupaviiveillä. Meidän on oltava kaupunki, joka sanoo yrittäjälle, tervetuloa, miten me voidaan auttaa? Haluatko lasin skumppaa? Eikä täytä nämä lomakkeet ja jono on tossa. 3. Siisteys on turvallisuutta. Epäsiisteyteen ja järjestyshäiriöihin pitää puuttua. Kaupunkisuunnittelussa pitää huomioida turvallisuus. Siisteys, valaistus ja toimiva infra on tässä avainasemassa. Hämeenlinnassa pitää voida liikkua turvallisesti myös pimeällä ja silloin kun kadut on remontissa. 4. Opiskelijat ja nuoret aikuiset on Hämeenlinnan tulevaisuus. Opiskelijat ei ole vain ohikulkijoita, vaan potentiaalisia hämeenlinnalaisia. Kaupungin on tarjottava edellytykset sille, että täällä voi opiskella, tehdä töitä ja rakentaa elämää. Ei vaan väliaikaisesti, vaan pysyvästi. Lähde mukaan mun kampanjaan ja tuu rakentamaan Hämeenlinnasta rohkeaa, elinvoimasta ja kunnianhimoista tulevaisuuden kaupunkia. Hämeenlinnalaiset. Nyt on aika nostaa rimaa.